Ai, nyt nauhoittaa. Nyt nauhoittaa. 23.25. Perjantai 5. huhtikuuta. Kappale Menninkäisen päivän säde. Menninkäisen päivän säde. Sävellys Marjomaa Mattila. Sanoitus Mattila, hieman Marjomaa. Herään, avaan silmäni, näin vierelläni maailman kauneimman olennon. Joo, tää ois mun paikkani, mutta siitä päätä en, se ei oo minun vallassani. Tulemme eri maailmoista, sinä auringosta taivaan, minä Suomen vankiloista. En sua koskaan satuttais, mutta veisinkö sun maines, toiset puhuttavat sais. Tahtoisin sua suojella, suuren sylini sut sulkea. Vuoksesi kaiken uhrataan. Haavoittaisin sydäntäsi, vain olemalla itseni. Mut nuolisin sun haavasi. Herään. Avaat silmäsi, katsot silmilläsi sinisillä suoraan sieluun. Ihanaa, sinä hymyilet. Onko vielä unessa, kun näytä katuvan sä sun hiukses vaaleat? Ovat pörrössä kuin rokkarilla, ne on upeat. Viel minun kainaloon, en jaksa murehtia, enää nyt paratiisissani on. Voisitko olla ihmisten kakteiden alla, minun joka en. Eli vuorastamalla paistaisiko päivän säde Menninkäisen paskaan, vai veekö kulkuria kaunotar ihan tuosta vaan, ihan tuosta vaan. Voisin sua suojella, suuren sylini sut sulkea. Sun vuoksesi kaiken uhrataan. Avoittaisin sydäntäsi, vain olemalla itseni. Mut nuolisin sun haavasi.